Sitten koukkaat sen käden ja selkää. Tarjoat sen käden noin, että saa lähteä tekemään. Työtään sen käden, niin otat sen veri käsi. Just! Työtään sen käden, niin otat sen. Just, hyvä! Vielä on. Hyvä koukku. Varasteen alkaa. Hyvä Severi. Jalat on auki. Vara kättä, vara kättä. Kolmisen perseen taakse vaikka. Juus. Kohta aukee. Hyvä, auki on, auki on. Ova huukki, ova huukki ja kunnon. Paina se jalassa, se jalka alas siitä. Oikealla kädellä. Just, hyvä Severi. Lantiolla. Lantiolla. Liimaa munat mattoon. Lantiolla se liiku. Hyvä. Kaveri selälleen. Kaveri selälleen. Noin, pidä siinä. Rauhoita tilanne Severi. Se sätkii hetken siinä. Rauhoita Severi. Vasemmalla sitä teet, vaikka se ranne ja kerran nortsaat ja kimuraa. Hyvä siellä haastaa. Hyvä Severi. Mountti vaan. Nyt varo jalkaa. Jos on, niin ota vaan sieltä, hyvä. Lanteet kiinni vaan. Kun tulee, tulee, okay, tulee. Joo, hyvä. Kato niin. Viime paikka toni. Satamille varre, Riikka, Räks ja niin. Hallistautuu, Ruotsi, Niko, Valkonen ja Riho. Tässä on. Aika. Nyt varten ettei sinä ottaa suojaviitä mitkään jalkaa. Taistetta ja piste. Voit yrittää Severi. Tulee, tulee. Kaat sen. Katsaat. Katsaat. Kyllä se tulee. Kyllä se otat. Kun päätät et otat. Tulee, tulee. No joo, se taputtaa ihan kohta. Hyvä. Hyvä Severi.